Se on Miko täällä. Tänään on vappuaatto ja mua sattuu tosi paljon kiinnostamaan suomalaisten ruokailutottumukset näin vappuna. Minkälaiset munkit on sun mielestä? Minkälaisia munkit on? Mä oon nopee! Sokeroidut, semmoset, jotka on nätisti uunissa paisella hilloa. Sokeri pitää olla paljon. Se on hyvä taikina. Kännikuriinit on parhaita! Vittu hillomunkki! Vitusti sokeri! Tiedätkö, hyvin keitetty tai hyvin leivottu taikina. Joo. Tiedätkö taikina ja sit siinä sokeri päälle jääksit? Tää on taikina! Lait se uuniin 200 astetta päälle jääksit. Okei, tää tuli jo reseptiin asti. Ja sitten syvässä rasvassa keitetty ja paljon sokeria. Paljon sokeria. Tosi paljon sokeria. Vitusti sokeri. Helvetin sokeriset munkit. Ne on hyvät munkit. Kato nyt näitäkin. No, ihan ok. Tää on kova äijä. Tässä on oikeesti. Lähtee YouTubeen. Meneekö tää YouTubeen? Källikuriit on paras kanava, mitä mä oon ikinä tilannut. Tää pitää olla oikeesti. Munkis pitää olla paljon sokeria. Tosi paljon. Tosi paljon. Vitusti sokeria. Helvetin iso. Tämmöset, mitkä hyllyy. Tällaiset isot. Isot. Pitääks olla vitusti sokeria? Vitusti sokeria. Punainen munkki. Ja siirappia. Källikuriit. Me laulettiin alasta ja semmoista laulua. Et onko pikkunakki parempi kuin makkara? Joo, vittu. Tää on niin tilattu. Hei, vittu. Hei, käykö tilan Maikin blogi? Blogi voi seurata maa Emma Kahrilla IG. Moi Tiina, mä rakastan sua. Hyvä sinappi, hyvä ketsuppi. Ja sit tulee ihan vitun täydellinen nakki.